mä oon Plazan tähtiostaja. Hei, tervetuloa tänne Salon Espresso Houselle ja me ollaan tullut tänne nyt maistelemaan tänään vähän juomia. Dressmannilta Anssi, morjes. Kiitos oikein paljon. Terve kaikki salalaiset ja Kauppakeskus Plazan asiakkaat. Mutta tausta on hyvin raaka-aineista. Sushi buffa. Eli optikkona mun työnkuva on tosi monipuolinen. Plaza tulee isompi. Se tulee hauskampi ja... Pystyykö näyttää uudestaan? Joo. Tuun alun perin Salosta, mutta... Tulen Tukholmasta, Ruotsista. Mä oon Seppäsen Jouni tuolta Somerolta ja Juha Halikosta. Mä oon noin vuosi sitten muuttanut Saloon. Siis tämmönen niinku, tiedätkö, kesämekko. Pinkki kukka ja ei muuta kuin uudet perunat kiehumaan ja sillit lautaselle ja sitten... Ne oli hienosti valitut raaka-aineet, kerta kaikkiaan. Moikka, mä oon Hele, 19-vuotias täältä Salosta. Ja mä oon tänään teidän tähtiostaja. Ja meidät toi tänään Plazaan syysloma. Salo on oikeastaan mun mielestä sydän. Et ilman tätä ei oikeastaan Salo olekaan. Hei! Hei! Tervetuloa